Vitu hikke. Niinku kuvauskin toimii nyt. Niinku mitä helvettiä? Kuvaaks nyt oikeesti? Jumalauta! Vittu, mennään Build Battle. Saatana Paavo, mitä vittu. Tää näyttää kyllä ihan vittu pesusia näitä vittu. Legit, mitä helvettiä. No niin, mitäs hiiri, meteoriitti, keinu, creeper, hiiri. Mä haluan tehdä rotan nää. Pieni söpörö, vittu meteoriitti, vittu mä sanon. Tehdään vittu maailman hienoin meteoriitti. Toi ikinä nähnyt näihin. Sanokaa mun sanonen, että tästä tulee vittu hienoa, mitä ootte ikinä nähnyt. Niinku noin kulmat ei oo, sit tässä alla on. Kuvenas. Noin. Ei vittu! Joo. Tää meteoriitti. Tääks niinku kun se tippuu maata päin, niin sehän on niinku palli, joku pallo, joku palli ja joku pallo vittu. Tehdään se vähän tonne. Miltäköhän tää näyttää? Kattokaa sitä! Niinku, vittu, tää on vitu hieno. Niinku, tossa on maapallo, tossa on... Mikä vitu lihapul... Tää vittu... Tää on siisti. Hyvä. En mä ehtinyt antaa se. Vittu. Tää on vittu tähdenlento vittu. Ihan hyvää tääkin vittu. Mun on kyllä ihan paras ainakin näistä. Tää on vitu hyvä kans. Niinku tää on oikeastaan mun lemppari. Ja mä annan tän legendaarisen. Tää on vitu niinku helvettiä. No mitä helvettiä? Toisena. 3. Miten vitus tää paskapallero muka pää? Ei skyblocki. Ei vittu. Ei, miten mä pääsen helvettiin? Ai. En mä kyllä näin lakiblokkeja missä. Vittu paskaksi. Tämä en tarvii mihinkään. Vittu homo. Mitä helvettiä hei? Toi on gangsterisyyttä jo. Toi on kriminaallisuutta. Ei noi voi tehdä. Knockback IV. Oi vittu! Ei mulla oo kyllä blokkeja. Eli mä voin tuhota. Vittu täällä. Niin minkä se vittu? No knockbackia teet takaisin. Okei vittu. Mitä helvettiä mä teen? Mä pystyn tekemään mitään, kun siellä on vittu limoja! Pelataan uudestaan. Bootsit. Joku tippu, vittu paska. Crazy Lucky Block. Wow. Mikä vittu tää nyt sitten? Ai saat, ai vittu toi sattu. Blokataan reitti. Minähän muuten jään tänne. 5 minutes left. Oh.
Vittu, Alan on paskapituuri kuin muu. Mitä tää tekee? Mulla on näköjään samanlaiset kengät tuo. Mitä tää tekee? Ei vittu, tää ei crouchannut, ei vittu. Otetaan vielä kerran kunnon. Kuoles. Mennäänkö? Ei saa. Ei vittu, mitä helvettiä? Ei jumalauta, vittu, mitä vittu? Tää vittu kuulostaa kivalta. Mitä vittua?